meillä on kolme enkkonia. 30, 20 ja 5. Mutta nekin tuntuu, että ei ilman kyllä enää pärjääkään. Sillä aikoina oli sylinterikääntäjät ja tuntui, että kyllä niillä aurausvammat hoituu, mutta nyt on menty näihin ympäri pyrkiin. Ei sitten paluta enää ole. Parantaa sitä työtehua ja suorastaan niin kuin asfaltillakin, kun tehdään töitä, niin se vähentää sitä turhaa liikkumista, varsinkin tällä koneella. Niin. Telakoneessa meillä, niin siinä on tuo 70 työkalusarja sitten, että siinä on asfaltileikkurit, piikit, kauhat, auran ja sitten on 4-5 kiinnike, S-kiinnike taas käytössä sitten 20 siihen omat työkalusia, että kaikkia löytyy. Telakonetta käytetään vain silloin, kun olosuhteet vaatii. Jos kaapeli on alhaalla ja vaikka pari-kolme kaapelia aurattu, että pitää mennä valtatien luiskalla ojan pohjaan lähelle, niin silloin tarvitaan telakone, että se voi kulkea siinä niin sanotulla jatkanpolulla, niin siellä ei enää pyöräilystämistä jaksa vetää. Ei riitä pito siinä, niin se on silloin telakoneen paikka. Mutta aina pitää pystyä, aina kun pystyy, niin pyöräilystä silloin pääsääntöisesti aurataan kuitenkin.